liikkeelle ja 30 Seppo Partanen ottaa parhaimman lähdön, kun lähdetään kohti tuota ensimmäistä mutkaa. Marko Salminen on siinä kakkosena, Ilkka Manninen tulee kolmantena ja Erkko Vasku on neljäntenä, eli 4 autoa myös tässä lähdössä. Leif Österholm myös joutuu jättämään leikin kesken jo sitten tuossa alkuerän vaiheessa. Seppo Partanen Lempälän urheiluautolle kyllä volkkarillaan pitää kärkipaikkaa. Ensimmäisen kierroksen päätöstä. Marko Salminen Luopioisten Pälkäneen seudun urheiluautolle kakkosena. Ilkka Manninen, vannoutunut sitikkakuljettaja, on siinä sitten kolmantena. Ja Erkko Vasku Lempälän urheiluautolle neljäntenä ja putoaja paikalla. Näin sitten lähdetään toiselle kierrokselle Seppo Partasen johdolla. Marko Salminen tulee siinä kakkosena. Häntä tukee Perhola Oy, Koskenrengaspiste Toijala, Värikauppa Lyyli ja kotivarikkopäällikkö Jyry Joukkoinen. Ja Mannisen Ilkka siellä sitten kolmantena. Mannisen Maito ja Terva, mielenkiintoinen yhdistelmä, yhteistyökumppanina Autoartikkeli ja Matti Töyrylä yhteistyökumppana. Ilkka siis ajaa myös sitten rallia, ainakin ajanut vähän aikaa ja häntä siellä olet tavannut, mutta vannoutunut sitikkakuljettaja aina sitikalla kilpailussa, oli sitten jokkis tai ralli, niin ranskalainen löytyy alla. Partanen, Salminen, Manninen menevät tästä keräilyerästä jatkoon.